Okei, no niin, mä kävin äsken kirpparilla ja sieltä tuli tämmönen vastaan. Musta Xbox 360, jossa on komponenttipiuha. Ja tämän hinta oli huimat 5 euroa. Saako sen näkymään tuo? 5 ekee. Tuossa lapussa ei ole mitään, että toimiiko tää? Mutta siinä on erikoisesti mainittu, että ei virtalähdettä. Mutta katsotaan, miten tämä pelittää. Mulla on tuossa erään tutun valkoinen Xbox 360, ja voin siitä ottaa virtalähteen. Ja minähän mitään saatanan komponentteja käytä, mä laitan HDMIlla tuon kiinni. Tuossa tutun Xboxilla, niin se on mulla sen takia, kun siinä ei auennut se levykohta, niin mä sen korjasin. Jos tässä tulee sama ongelma, niin saan sen korjattu testin, mutta tarvitsee odottaa, että tulee niitä saatana juttuja Kiinasta. Mutta joo, isketään tämä kiinni. Katsotaan, miten se sanoo. Noniin. Se on nyt kiinni ja mä tulin huomattu, että tossahan ei muuten ole kovalive ollenkaan. Mutta voin ottaa kyllä toista Xboxista kovalive ja katsoa, että tarvitseeko se vaan ostaa sellainen, että on. Mutta se on kiinni kytketty. Laitan toi capturekardi tohon. Tudi. Painetaan virta päälle. Valot hurisee. Tähän ei kyllä saata tulla itse mitään signaalia. Ja kukas perkele? Sehän lähti tolle vaan. Tässä on semmoinen hassu, että mulla ei ole ohjainta. Tai mulla on kaksi ohjainta, mutta niissä ei ole... mulla ei ole sitä piuhaa, millä saan ne kiinni. Eikä mulla ole niihin sitä patterin kantta, niin mä saan sen pattereitakaan. Mutta katsotaan, painetaanpas tosta ejectiä tuolta. Ei auke. Vai? Rittisee ja rittisee kyllä. Laitan se toista päin. Joskus on lukenut jostain, että se ei välttämättä aukea, jos on niinku pystypäin toi Xbox. Vittu, mun käsi ei näy pystypäin. Joo, nyt se aukesi, se levyasema. Mulla on tuossa pari peliä. Laita yksi sisään ja katso, että lähteekö se. Joo. Laitaan täältä F1 2012. Katsotaan, miten siihen saa. Lukeeksä sen? Tuo Xbox ei yrittänyt kyllä avata, kun se ei ole kunnolla kiinni toi kansi. Se lähti toi... Tuosta eteenpäin ei kuulunut näitä mun ääntä ton pelin takaa, kun se on niin vitun lujalla. Mutta 5 euroa toimiva Xbox ja tuossa on muuten tosiaan näytölläkin tällä hetkellä niin Hornankojeen pupupuuron video, kun se löysi kirpparilta 8 eurolla Xboxin. Se oli tosi valkoinen, sai virtapiuhan ja siinä oli myös se kova levy, että kirpparilla oli joskus ainakin semmoinen irrallinen kova levy, että sen voisi ostaa, jos se vielä siellä on, ja katsoa niin. Mutta, ja sitten se levyasema, se ei aukea muuta kuin jos on vaaka-asennossa. Että siellä on varmaan löystynyt se levyasema, semmoinen kumilenksu. Mutta mulla on niitä tossa, että mä saan sillä sen varmaan korjattua. Ja... Joo. Toi oli piirun hyvä ostos. 5 euroa, toimiva Xboxi. Se nyt ei vaan virta lähtä tai
kova levy, mutta ei pitäisi olla hirveän hintava hankinta. Joo. Se oli siinä.